Keskustelu täällä on käynyt erittäin vilkkaana ja asiantuntijamme ovat täällä täystyöllistettyjä. Siis mitä, kuka, en mä ihan yksityiskohtia muista. Näkeekö Päivi Räsänen mitään hyvää kannabiksessa? Siis mitä, kuka... No, kannabis on laiton huume. Mä oonkin sitten eduskunnassa puhemies. Poliisilla on viime vuonnakin kiirettä varmaan riittänyt näiden kotietsintöjen kanssa. Otetaan tähän väliin tuoreita lukuja, joita olemme saaneet KRP:ltä. 94 000. Mikä mielestäni tuossa oli positiivista tuossa luvussa on se, että kyllähän meillä yhä enemmän esimerkiksi poliisi myös ohjaa kannabiskasvien kasvattamiseen. Nauruttaa väkistenkin. Olisikohan siis aika myös kieltää lailla murtomahiihto? Oho, olipas monimutkainen kysymys. Mitä sä sillä tarkoitat? Poliisi tietenkin antaa sitten niitä sanktioita ja tarvittaessa asia laitetaan eteenpäinkin syyttäjälle, niin silti se hoitoon ohjaaminen on otettu yhä vahvemmin esiin ja tietenkin sitten varsinkin alaikäisten kohdalla. Ihan älytöntä. Silloin ensisijainen ei todellakaan ole se rangaistus, vaan se, että henkilö ohjataan hoitoon. Hohoja. Miksi Suomessa ei saa kannabista? Olipa monimutkainen kysymys. Mä olen itsekin entinen yrittäjä, niin mä kyllä tiedän. Poliisi niitä muutamaa kasvia siellä komerossaan kasvattelee, niin... Kyllä. Mitä pitää tehdä, jos oma lapsi polttaa pilveä? Pitää lopettaa heti ja ottaa velkaa. Meillä tämä on enemmän tämä varhainen keski-ikä, johon tämä kannabiksen käyttö ikään kuin kumuloi. Se on täyttä humpuukin, se pitää lopettaa ja 10 vuotta miettii uudestaan velkaa. Lyödään lyötyä. Niin. Kyllä. Mä toivon, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen asiantuntija vähän kertoisi tästä nuorten käytöstä. En osaa sanoa, kun en mä tiedä, mitä se edes tarkoittaa. Siinä mielessä on samaa mieltä, että me tarvitaan sitä ennaltaehkäisemistä ja hoitoonohjaamista ja auttamista ja ammattimaisempia piirteitä tässä kotikasvattamisessa. Et esimerkiksi järjestäytynyt rikollisuus on poliisi. Moi moi.